Okay, Google, turn the hall light on. Okay, Google, thanks. I'm here to help. Moikka moi, se on huhtikuun vlogin aika ja täällä ollaan taas täydessä touhussa, kuten huomaa. Mulla on tänään tosi kiire päivä. Eletään aikaa just ennen pääsiäistä ja pääsiäisenä on perjantai ja maanantai vapaa, joten se tarkoittaa sitä, että tehdään enemmän töitä ennen ja jälkeen pääsiäisen. Siis ei niinku tunnillisesti, mutta enemmän se, että on vaan siis tosi paljon hommaa mitä tehdä. Niin tossa aloitin aamun palaverilla, tein töitä, sit kävin salilla ja nyt yhdeltä mulla on sellainen tosi tärkeä palaveri ja mä haluan vähän laittautua sitä varten, koska se tuntuu mukavammalta. Ja mä en ole vielä syönyt, kello on siis 20:01, eli tässä nyt mä käytin mun ruokatauon siihen treeniin, niin mä nyt tässä samalla kun mä teen töitä, niin koitan meikata. Mä kävin pikasuihkussa ja pesin hiukset, niin siksi mulla on tää tötterö päässä. Mutta eihän ne mun hiukset ehdi kuivua. Mun palaveri alkaa niin 2 minuutin päästä, joten mä syön tässä äkkiä niin paljon kuin mä vaan ehdin. On tässä tämmöstä linssituorepastaa. En tiedä mitä, mutta tää on hyvä. No niin, palaveri on saatu pidettyä. Oli tosi mielenkiintoinen, niin kuin oikeasti inspiroiva palaveri. Kiva, kun pääsee tekemään töissä sellaisia oikeasti semmosia juttuja, jotka niinku sytyttää musta semmoista liekkiä, että on tosi kiva tehdä. Mut joo, mä söin myös tosi nopsasti tossa ja nyt mä juon itse asiassa mun aamukahvia, joka jäi kesken aamulla. Joten mä en yleensä tähän aikaan enää kahvia, mutta nyt musta tuntuu, että oli vaan pakko. Niin, nyt mä muistan sen mun asian. Eli mun asia oli se, että mä nyt niinku tajusin jotenkin, että minkä takia mä oon ollut näin hiton väsynyt tässä koko maaliskuun. Nyt on siis jo huhtikuu, mutta anyway, mä oon maaliskuun videollakin sanonut sitä, että mä oon ollut ihan väsynyt ja saanut jonkun hermokohtauksenkin, että niinku, vai mikä se on, hermoromahduksen, että mä vaan itkin, mä oon niin väsynyt. Ja mä sanoin, että mulla on ollut paljon töissä stressiä ja kiirettä, ja se pitää paikkaansa, mulla on tosi paljon hommaa, mutta mä tajusin, että se syy, miksi mä oon väsynyt, on se, että mä en ole saanut palautua ollenkaan niin kuin viikonloppuisin. Koko maaliskuu oli niin semmoista niin kuin täyttä höykää menemistä, mä katson tästä samalla kalenterista, että joo, koko maaliskuussa ei ollut oikeastaan yhtään rauhallista viikonloppua, vaan kaikki oli semmoista, että piti koko ajan tehdä jotain, ja sitten arki-illatkin oli semmoista, että piti koko ajan tehdä jotain niin kuin ton muuton eteen ja asunnon ostamisen eteen ja näin. Niin sit mä kaipaan sen, että mä saan niinku työviikon jälkeen palautua sen pari päivää, olla ihan rauhassa, käydä kävelyllä, ottaa niinku lungisti. Se olisi semmoinen mulle tosi tärkeä. Ja nyt en oo saanut. Et se ei haittaa, jos mulla on niinku töissä paljon tekemistä, jos mä saan vapaa-ajalla rentoutua. Nyt mä en oikeasti ehtinyt rentoutua. Ja nyt tää huhtikuun eka viikonloppu, niin siinä oli niinku eka kerta kuukauteen, kun mä sain vähän otettua sille rauhallisemmin. Ja heti huomasi, että se oli niinku hyvästä. Ja nyt kun tulee pääsiäinen, niin nyt mä haluan oikeasti levätä, koska mun on pakko saada latautua ja palautua. Mä lataudun sillä niinku vapaa-ajalla, että mä saan vaan olla. Niin se latautuminen on jäänyt vähin ja siksi on joka päivä semmonen väsymys ja semmonen niinku, että koko ajan tuntuu, että pitäisi tehdä jotain ja sitten huono omatunto, kun ei niinku tee koko ajan jotain ja on vaikea edes rentoutua, kun tuntuu, että koko ajan päässä pyörii semmoinen hyrrä. Se johtuu siitä, että ei ole ollut sitä palauttavaa latautumisaikaa. Niin nyt siihen on tultava muutos. Ja siihen tulee muutos. Koska nyt on muutto hoidettu, niin on helpompi taas keskittyä itseensä tälleen vapaa-ajalla.
Mulla on tänään treenistä lepopäivä, joten mä tulin käymään kävelyllä. Ajattelin kävellä tällaisen kivan muutaman kilometrin kävelyn, johon kuuluu iso ylämäki ja portaat, mutta sitten myöskin ihan huikeat näköalat tuolta, mikä näkyykin tuolla taustalla vielä. Täällä on ihan super lämmin, tai super, mut siis mulla on teepaita ja tässä päällä tuulitakki, mutta olisi voinut tulla kyllä vaan jollain ohkaisella pitkähihasellakin. Mutta en jaksanut miettiä asua sen tarkemmin, niin nappasin tällaiset samat vaatteet, mitkä mulla oli tossa yksi ilta päällä kävelyllä. Nyt eletään huhtikuun puoliväliä ja arki rullaa ihan hyvin. Mä en enää muista, mitä mä oon viimeksi kuvannut, mutta mä tiedän, että se oli ennen pääsiäistä. Mä mietin, että mä olisin tehnyt pääsiäisessä semmosen my weekendin, mutta sit se tuntui jotenkin liian raskalta, niin mietin sen välistä. Ja mä oon muutenkin nyt pitänyt vähän tämmöstä sometaukoa tai somelomaa. Että mä oon tosi vähän yrittänyt vapaa-ajalla käyttää somea. Oon välillä käynyt katsoa vaikka kavereitten juttuja, mutta yrittänyt muuten silleen, että tosi vähän, että jos mä oon puhelimella niistä, mieluummin niinku pelaan, kun on somessa. Ja siihen on ihan syy. Eli siis se, että tällä hetkellä, no niin kuin mä sanoin jo aiemmin, niin mun työkoviot on muuttunut sen verran, että mulla on tullut siis isompia vastuualueita. Ja se on tosi kiva, mä oon ihan super innoissani siitä. Mutta se myöskin tarkoittaa sitä, että nyt oikeasti mun työ on tällä hetkellä niin paljon sitä sisällön luomista someen, että mä suunnittelen ja konkreettisesti luon sisältöä someen mun töissä sekä mun päivätyössä että mun freelancer-työssä. Niin mä oon periaatteessa vaan sisällön tuottajana ja sitten mä myös se on itse asiassa yhden kivan toimittajakeikan. Mutta niin mä siis käytännössä mun koko työelämä pyörii somen ympärillä ja kun sä oot 8-5, välillä 6, välillä 7 asti jopa sen niin kuin somen parissa, niin sit oikeesti tosi hyvä, että pistää sen puhelimen pois ja pistää vlogikameran pois ja koneen kiinni ja ei editoi mitään, ei niinku keskittyy vaan muuhun, että voi pelaa puhelimella, voi katsoa vähän Netflixiä ja mä oon alkanut lukea kirjoja taas, se rentouttaa mun mieltä. Mutta mä oon siis yrittänyt vaan pitää mun mielen pois somesta vapaa-ajalla ja se on se syy, miksi mä oon ollut hiljaisempi somessa ja myöskin ei ole huvittanut kuvaa tätä vlogia siksi just, että on saanut oikeasti niinku sen mindsetin pois siitä somesta kokonaan. Uskokaa tai älkää, mutta mä oon myös onnistunut siis polttamaan vähän mun kasvoja huhtikuussa Tukholmassa. Kuka olisi uskonut? Mutta onhan täällä nyt lämmin. Sanonko vielä kerran? Mä ostin tällaiset ulkoiluhousut ja tää oli mun vuoden ensimmäinen ostos nyt huhtikuussa. Mä oon yrittänyt, että mä en ostelis turhaa mitään, mutta nää on siis ihan superhyvät kyllä nyt ollut. Ja ihan tarpeeseen ostin mulla ei oo siis mitään ulkoiluhousuja, että yleensä sit kun mä oon käynyt vaikka kävelyllä, niin mulla on ollut kollarit jalassa, mutta ne ei vaan oo kauhean hyvät siihen tarkoitukseen, että tarvis joskus jotain oikeasti ulkoiluun sopivaa, varsinkin kun tykkää käydä niin paljon ulkona. Ja just jossain metsässä esim. Niin ne on nyt sit tosi hyvät. Mä oon miettinyt tällaisia siis 2021 syksystä asti. Ja nyt on 2023 kevät. Et melkein 2 vuotta mä oon pohtinut, että sit kun tulee sopivat vastaan, niin sit mä ostan. Ja nyt tuli sopivat vastaan, niin nyt mä sit ne hankin. Ja ostin uutena. Mä yleensä ostan käytettynä aika paljon tai ison osan mun vaatteista, mutta nyt ostin uutena. Tuli uutena vastaan sellaiset hyvät. Mä oon siis etsinyt tosi paljon näitä aiemmin ja sitten välillä luovuttanut. Joten nyt mä oon käyttänyt näitä joku 3 ja oon tosi tyytyväinen, että on ollut kyllä hyvä ostos. Nämä on Stadiumista SOK-merkkiset ja tähän nämä maksoi joku alle 400 kruunua kuitenkin. Mä otan nyt lounaaksi linssikeittoa. Ja fun fact on se, että mä oon syönyt viimeksi linssikeittoa maaliskuussa, tosi fun fact, mutta se oli silloin kun mä kuvasin vlogia.
Ja mä näytin siinä, että mä syön linssikeittoa. Joten ihan kuin se on selvästi semmoinen blogiruoka, mitä mä syön aina kun mä kuvaan blogia. Tässä on päivän ruoka, eli linssikeittoa ja ruisleipää. Meni kurkkuun jotain samalla. Yleensä mä en syö lounaan kanssa leipää, mutta mun mielestä keittojen kanssa sopii tosi hyvin. Ja meillä on usein krutonkia linssikeiton kanssa. Mä en jaksanut tehdä, niin mä otin vaan leipää kaveriksi. Ja mä voin sanoa, että Ruotsissahan ei myydä samanlaista ruisleipää kuin Suomessa. Niin tää mitä nyt mulla on tässä, niin tää on semmoista vähän vähemmän, mikä on sööt, niin vähemmän makeeta. Et kun Ruotsissa yleisesti kaikki leivät on mun mielestä ainakin vähän makeampia kuin Suomessa, niin myös ruisleipä, niin oli kiva löytää tämmönen, mikä on vähän vähemmän makeeta ja ei edes ole mitenkään ihan törkeän hintasta, miten sit usein on, jos on vähän semmoset enemmän niinku suolaiset tai sellaiset rukiiset leivät. Niin sitten ne yleensä maksaa tosi paljon, mutta tää on tosi hyvää. Ja sitten mulla on tässä, olisiko se Biolife-merkkistä vegaanijuustoa päällä. Ja mulla on se on nyt täältä lautaselta, koska mun lempikeittolautanen on tiskissä, koska mä käytin sitä eilen illalla. Ja siis meillähän ei ole astianpesukonetta, vaan mä tiskaan meillä astiat, kun Mikko tekee ruuat, niin en ole vielä ehtinyt sitä tiskaamaan. Mutta se on tosi hieno. Mä toivottavasti voin näyttää se jossain vaiheessa myöhemmin. Mä rakastan muutenkin meidän astiostoa niin paljon. Nyt syömään. Mulla on kauhean nälkä. Mulla alkaa vartin päästä tärkeä palaveri. Kuka on maailman sepein? Kuka? Katsoks tätä naru? Perjantai, ihana lämmin päivä. Kävin hakemaan kaupasta lounasta ja tulin tänne rantaan syömään. Tekee hyvää irrottautua työpäivästä tällä, varsinkin kun tänään on sattunut olemaan ihan tosi niin kuin hektinen aamupäivä. Niin on kiva vähän irrottautua töistä ja tulla nautiskelemaan rantaan lounasta. Kävin hakemaan kaupasta tämmösen smoothien, mango-smoothien ja sitten mun lukioajan lempparia, eli valkosipuli-patonkia. En näy, kun se on täällä pussissa, mutta kuitenkin. Fun fact on se, että mun abivuonna lukiossa mun lukion vastapäätä oli kauppa ja mä kävin joka aamu hakea sieltä tollasen valkosipulivoipatongin. Ja sitten kun mä lopetin sen lukion, valmistuin, niin sitten se kauppa lopetettiin ja se purettiin ja siihen tilalle rakennettiin kerrostalo, jonka nimi on Laura. Joten musta se oli aika hauskaa, että ehkä kun mä kävin joka päivä siellä asiakkaana, niin ne halusi kunnioittaa mua ja teki kerrostalon nimestä sitten, tai nimessä kerrostalon mun mukaan. Tää on oikeesti ihan superrentouttavaa. Hyvä kuvakulma. Mutta ottaa tämmönen lounaspaussi. Siis tässä on penkki, jos mä makoilen. Aurinko paistaa. Sitten toi meri tuoksuu. Tossa tulee semmonen suolainen tuoksu. Ja linnut laulaa, niin on tää kyllä aika mahtavaa. Ilta jatkuu Manun pelillä ja sipseillä. Loput sipsit viikonlopun sipsipussista. Nami. Mä meikkasin ja mulla on tässä ja nenässä tämmösiä finnejä. Tai se mua just ärsyttää, että kun ne ei oo niinku finnejä, vaan mulla lähtee siis ihoa tosta päältä. Koska siinä on ollut näppyä, mä oon puristanut siitä. Niin ei saisi puristaa, koska sit kun siitä lähtee ihoa, niin siinä kestää tosi kauan, että se tulee takas. Ja mua ärsyttää noi. Ja tulee enemmän semmonen huono itsetunto, mutta toisaalta mä tiedän, että kaikilla on jotain tollasia. Ei oo yhtä ihmistä, jolla ei olisi ikinä ollut tommosia. Joten ehkä mä vaan elän sen kanssa. Mä voin tässä nyt samalla paljastaa, että
mä käytän siis tällaista voidetta, BB-voidetta näiden näppyjen päälle. Mä en laita sitä koko kasvoihin, vaan mä laitan vaan, jos mulla on joku näppy. Yleensä mä en edes peitä näppyjä, mutta nyt jos ne näyttää niinku tosi isolta, niin sitten mä saatan peittää niitä. Niin mä oon siis ostanut tän joskus varmaan silloin, kun mä muutin Vaasaan, eli joku 7 vuotta sitten. Mä käytän vieläkin tätä samaa. Ja se ei ole hyvä juttu, mutta ei ole vaan vieläkään loppunut, koska mä niin harvoin käytän mitään peitevoidetta. Historia toistaa itseään, koska mä sanoin teille, että aina kun mä kuvaan vlogia, niin mä syön linssikeittoa. Ja kuvasin viime viikolla. Sitten mä oon tässä monta päivää syönyt kaikkea muuta. Ja mä kuvasin vlogia, mutta mä en kertonut mitä mä syön. Nyt kun mä kerron mitä mä syön, se on linssikeittoa. Joten tämä on minun vlogiruokaani. Mut nyt mä voin näyttää tän mun lemppariastian. Siis tää on niin ihana kuppi. Tai tämmönen soppakulho. Oikein tämmönen erikoinen ja vanhanaikainen käsin tehty. Mä rakastan tätä. Tää on siis Kirppikseltä. Obviously. Okay, I'm speaking Finnish now. Okay. Mun kollega Domitila, joka on Brasiliasta, olithan sä? You're from Brazil. Yes. Brasiliasta on tehnyt tällaisia ja mä maistan näitä nyt ja mä en ole ihan 100% varma, että mikä tää oli, mutta tää oli gluteeniton, joten mä maistan tätä nyt. Ja täällä on ainakin siis jotain makua ja jotain juustoa, joten katsotaan. Okay. Oh. It's good. But I thought it's going to be different. Mm-hmm. It's better than I thought. Tää on oikeesti hyvä. Muut meidän tiimistä lähti kotiin jatkaa töitä tai lopettaa työt ihan mitä vaan. Kello on nyt 3:30 ja mä vasta kuitenkin tulin tänne toimistolle silloin 1 jälkeen, niin mä ajattelin, että mä nyt hetken oon tässä vielä varmaan 4 asti ja lähden sitten kotiin ja jatkan sieltä sitten loppuun. Tai ehkä mä lähdin jo ennen 4. Mutta sitten mä voin kotoa vielä avaa koneen ja katsoa, että onko tullut jotain. Koska en mä ehkä viitte yksin olla täällä, varsinkin kun mä oon nyt paikalla saanut päivän työt hoidettua. Mulla oli vaan enemmän kiire tossa ennen kuin mä tulin tänne ja nyt mulla ei sit oo enää niin paljon hommaa. Mulla on kyllä niin kuin mun freelancer-hommia, mutta mä nyt tehdä niitä täällä, koska mä tarviin mun oman koneen siihen. Ja mulla on nyt työkone vaan mukaan. By the way, mä päätin, että tänään mä en poimita vähän värikästä päälle. Ja tässä on mun paita. Mä en sit tiedä, että mikä olisi niinku värikästä, jos tää on ei kauhean värikästä. Ups. Mä käytän nyt tätä. Mä en siis nyt oo ostanut tuota SL:n kuukausikorttia, koska se kuitenkin maksaa 970 kruunua. Ja mä en käytä sitä niin usein, että mä saatan käyttää kerran viikossa. Niin se ei ole mulle hyödyllinen, koska kertalippu maksaa joku 36 kruunua, oiskohan. Niin sitten ennen mä latasin aina sovellukseen kertalipun. Nyt mä oon todennut, että se on yksinkertaisempaa, että täällä voi maksaa vaan pankkikortilla suoraan siihen. Niin kuin siihen, missä yleensä luet sen korttilukijaan, niin käytät vaan pankkikortin, niin mä oon nyt käyttänyt mieluummin sitä, koska sit se on vaan paljon nopeampaa kuin se, että sulla on sovelluksessa se lippu. Juna on vartin myöhässä, koska tuolla on ollut joku raide. Mä laitan Google Translateen, mitä se on, niin se oli jäljen lipsahdus. Eli mä en tiedä mikä se on, spårhalka. Joo, tää on aika perus, että saattaa vähän myöhästyä. Ja mä teen myös tämmösen psykologisen kokeen, että mä seison tässä ihan paikallani ja katson kuinka moni ihminen törmää muhun, koska tukholmalaisilla on tapana törmätä. Tähän mennessä 2 on törmännyt muhun sillä, että mä oon seissyt tässä paikallani ja tässä on hyvin tilaa molemmilla puolilla mut ohittaa. Hei rakas!
Hei pieni, hei. Joo. Hei, ihana, oli ikävä sinua. Lauralla oli hirveä ikävä sinua. Ei ois millään halunnut lähteä pois kotoa sinun luotasi. So, this was my outfit today. Aika tällainen perus minä. Eli joku kauluspaita ja farkut. Nämä farkut on samat, mitä mä käytän aina. Nämä on muuten nyt vähän löysät mulle. Mä en tiedä, että onko mun turvotus lähtenyt vai pitäisikö mun pestä nää, että ne kiristyy taas. Mutta nämä on siis Leviksen, mutta nämä on second hand farkut. Nämä on jostain tyylin 80-luvulta, en tiedä. Ja tää paita on Dedicated. Tää on ihan uutena ostettu, semmonen ruotsalainen vastuullisempi brändi. Itse asiassa yksi mun lempparivaatebrändejä. Mä tykkään tosi paljon niiden vaatteista. Se on kiva, kun niillä on vaan niinku muutama vaatemalli, mutta sitten eri kuosia siinä mallilla, tai siitä mallista, mutta sitten sä tavallaan niinku tiedät aina, että jos se joku malli käy sulle tai ei käy sulle, niin sitten kaikki on sitä samaa. Niin se on jotenkin tosi hyvä. Suosittelen tutustumaan. Ja sitten mulla on korut Dallasta. Sitten saman tien outfitin vaihto kotivaatteisiin, koska mun pitää alkaa tiskaamaan ennen kuin Mikko tulee. Musta on kiva yleensä tiskaa ennen kuin se tulee, niin sitten ei tarvii sen jälkeen enää murehtia, että sit voi ottaa vaan lungisti yhdessä loppuillaan. Tiskaamista ennen mä haluan sittenkin näyttää vielä meidän astiakuivaustelineen. Mä oon himoinut tämmöistä telinettä vaikka kuinka kauan, koska mä käytän yleensä semmoista kuivausmattoa, mutta tää teline on niin paljon parempi. Ja tää on siis oikeasti jopa ihan hieno ollakseen astiankuivausteline. Tää on Lagerhausista. Maksoi jotain, varmaan 200 kruunua. Mä yleensä en syö, tai yritän, että en söisi herkkuja arkisin. Nyt mun tekee mieli, joten otin tämmösen salmiakkitangon. Ajattelin syödä tästä vähän sen. Ei se haittaa, jos välillä herkuttelee arkisin, jos sillä ei pidä mitenkään yveriksi. Joten tästä mulla tulee vaan hampaat kipeäksi, jos mä syön koko ajan patukan. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mä oon oppinut ton Jenna Claudia blogeista, jota mä aina katon. Se aina laulaa hyvää huomenta. Shoutouttiin Jennalle. Mä en saa käyttää tuolla shoutout-sanontaa. Mä en tiedä miksi mä sanon niin. Tatuoinnin rasvausta. Nyt kun on sen kalvon otin eilen pois, niin nyt tätä pitää rasvaa koko ajan, koska se kuivuu hetkessä. Näkyy semmoset kuivat kohdat oikein. On se hieno. Mä otin tän tatuoinnin 4 päivää sitten. Se oli tää ihan pieni. Mä oon varmaan näyttänyt sen nyt 100 kertaa jo eri videoilla, mutta tossa se on. Fredi nukkuu tossa käsinojalla. Yleensä Fredi nukkuu yöt. Ihan päivät meidän kanssa hereillä, mutta nyt se on viime yönä ollut hereillä niin paljon, niin se väsähti heti aamupäikkäreille. Onko siellä hyvä? Mä näytän mun lounaa nyt ihan sen takia, että tässä on todiste, että mä en syö aina linssikeittoa. Tässä on spagettia ja vihreitä papuja ja kuornpiittareita ja kaurakermaa. Tämmönen ihan basic. Meinasin eka, että laittaisin lautaselle tän, mutta koska mä tiskaan käsin, niin en halua tehdä lisää tiskiä, kun tää on jo tässä boksissa. Kello on nyt 10:05. Pistin just työkoneen kiinni. Mä en jaksa enää enempää. Sain tehtyä siis tänään tosi hyvin töitä, sekä noita omia päivätöitä että omia freelancer-töitä. Mutta nyt tälleen 8 tunnin jälkeen niin aivot alkaa olla aika soossia, niin nyt pitää kyllä lopettaa. Tää on se aika, kun mä voisin tehdä vielä freelancer-hommia, mutta mun aivot ei enää vaan kykene. Mun on pakko alkaa niinku palautua tai aloittaa palautuminen, mutta mun työpäivän lopetusrutiineihin kuuluu, että mä alan tiskaa, joten nyt mä alan tiskaa. Mutta mä en ajatellut näyttää sitä nyt, koska se on ihan samanlaista kuin eilen.
Tiskaamistyylit ei ole muuttunut, joten näitte se jo eilen. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.